Mä oon nyt 1,5 vuotta editoinut näitä videoita Cinemagic-korissa 13 tuuman näytöllä milloin missäkin nurkassa. Nyt tehdään siihen muutos ja rakennetaan vaatehuoneesta mini-man cave. Oma pieni nurkkaus, editointihuone ja työhuone. Katsotaan ensin pohjapiirustus, niin on helpompi hahmottaa tuota tilaa. Poistoilmakanava ottaa 33x33 alueen tuosta kokonaispinta-alasta. Pidempi sivu on 180 senttiä ja lyhyempi sivu on 130 senttiä. Jos pöydän sijoittaa tähän kohtaan, niin tuolille jää tilaa vielä metrin verran. Ja tää syvennys on kun tehty metrin leveille hyllylle. Korkeutta tällä huoneella on normaali huonekorkeus 255. Sitten aletaan hommia, eli tyhjennetään ensin vaatehuone. Kaikki oli taltapääruuvella kiinni, mutta onneksi lähti suhteellisen helposti. Toisin kuin tää. Tässä lattiassa olevat nää ihme niitit, mitkä on valettu tuohon lattiaan ja kattoon. Ne oli kyllä tiukassa. Remontoinnin paras juttu, eli välisiivous. Kaikutesti, hyvin kaiku. No niin! Mitä se alkaa näyttää jo? No tyhjältä. Tätä mattoa me en ota pois. En halua ottaa selvää, että millä se on liimattu kiinni siihen. Listoja me ei jaksa tehdä uudelleen. Ja tähän jäi tämmönen aukko. Mutta onneksi siinä seinässä, mikä oli tässä, niin siinä on pienet listan pätkät. Niin otan siitä pätkän tähän sitten korvaamaan. Nyt me paikkaan nämä vanhat reijät ja otan proput pois täältä. Niin sen jälkeen sitä voisi lähteä ostamaan vaikka sen laminaatin ja maalin. Tällä lastalla me otin vaan isoimmat epätasaisuudet seinistä pois ja paikkasin noin vanhat reijät ja pari kraateria katosta. No niin, nyt mennään siinä, että tavarat on saatu täältä pois. Kaikki on purettu, vanhat proput on otettu pois seinästä, porattu seinän tassaan, tasoitettu, jätetty tasoite kuivamaan. Ja nyt sitten seuraavaksi niin kauppaan hakemaan tarvikkeita, eli maali ja laminaatti. Ja sillä aikaa, jos noin olisi kuivannut sen verran noin tasoitteet, että pystyisikö täällä aloittaa jo maalaamisen ensimmäisen kertaa. Saa nähdä. Näin, mutta lähdetään nyt eka katsomaan sitä sävyä, maalia ja laminaattia. Kaupoilta selvitty ja väriksi valikoitu Midnight. Tää on käytännössä ihan musta, ainakin näytti kaupassa. Vähän jännittää. Tuleeko tästä liian synkkä vai tunnelmallinen? Synkkä ja tunnelmallisen ero on varmaan kuulijassa. Laminaatiksi tuli sitten tämmönen. Aika basic, mutta näyttää varmaan mustan kanssa ihan hyvältä. Ja meillä on toisessakin vaatehuoneessa tätä samaa, niin ei oo kämppä niin tilkkutakki. Tässä teen vaan karkeasti jatkon tuolle listalle. Jes, eli varjolistat on otettu pois ja tuohon listaan tehty toi paikkaus. Nytpä tää vois periaatteessa maalata kokonaan.
ei tää mitenkään mahdottoman tummalta näytä ainakaan tässä niinku purkissa. Me ajattelin, että olisi ollut ihan musta. Kaupassa se näytti jotenkin ihan mustalta. Ei, sehän on ihan hyvä. Kyllä, tää väri ympärillä viihtyy. Täytyy vielä ennen maalausta ottaa tämä ilmastointikanava ja sähkörasia pois. Tummassa huoneessa silmä hakeutuu kirkkaisiin yksityiskohtiin, ja nämä ei ole sellaisia elementtejä, mihin haluaa huomion keskittyvä, joten maalaan ne matta mustaksi. Niistähän tuli ihan hienot. Vielä täytyy toi namiskuukkeli maalata. Sillä aikaa kun se kuivaa siihen, niin vois laittaa tuon räppänän paikalle tonne. Sitten taas vanha kunnon välisiivous ja lattia paikalle. En ostanut mitään laminaatiasennussarjoja. Ihan käsisahalla sahasin noin pitkittäin ja poikittain. Hyvinhän se meni. Dapadabaduu, nyt on lattia paikallaan. Eiku varjolistoja laittamaan sitten takaisin. Kyllä sitä ennen oltu sissejä. Viimeistelynaullaimet on ihan nynnyille. Ihan nynnyille. Tässä on jotakin hankintoja, mitä tuli tehty nyt tuohon Miniman Caveen. Eli tämmönen, mikä tää on, Aokin näyttö, kaareva. Siihen sitten tuo jalustan tilalle niin seinäteline. Sitten me virittelin tähän tämmösen LED-nauhan näytön ympärille, että se vähän heijastas valoa sieltä näytön takkaa, niin ei silmät rasitu niin paljon. Sitten mulla on ollut noita Logitechin MX-sarjan hiiriä, niin hommasin siihen myös näppäimistön. Niin saa sitten vaihdettua tietokonetta kätevästi noilla työläppäristä oman läppärin. Ja sitten tommonen pikku lamppu. Tunnelmavalaistus on tärkeä pimmessä huoneessa. Mutta näistä aloitetaan. Ai niin, ja pöytä. Ostin pelkästään tämmösen lankun. Tää on liimapuulevy. Ei maksanut paljon ja siihen 2 tommosta seinäkiinnikettä ja niillä lyövän se tohon kiinni. Tohon porasin johtojen läpi vien. Mutta laitetaan nää nyt paikalle ja katsotaan mitä tää alkaa näyttämään. Something
valmis. Tää aihe ja runko ainakin. Tästä tuli kyllä paljon parempia tunnelmallisia, mitä me uskalsin edes odottaa. Vähän mietin, että onko tää tila liian pieni, mutta ei se nyt ainakaan tullut siitä. Ilmakin vaihtuu tuon ilmavaihtokanavan takia hyvin, niin ei jää pieru pyörimään verkkareihin. Me kävin olohuoneesta lainaamassa nojatuolia tähän tilaan, niin me pääsen vähän fiilistelemään täällä ja suunnittelemaan, että mihin me laitetaan hyllyjä. Pikkasen talon kaikusaa, niin täytyy myös jotain äänieristysjuttuja keksiä. Mutta hei, jos pääsit videossa jo tänne asti, etkä ole tilannut kanavaa, niin harkitsehan jos laittaisit tilaukseen, ei maksa mitään. Ja me jään nyt etsimään internetin ihmeestä maailmasta lisää budjettijuttuja, budjettikalusteita. Ja katsotaan sitten seuraavassa videossa, että minkälaisia kalusteita me on tähän tilaan löytänyt ja millä budjetilla. Mut kiitos, jos katsot video. Me lähden selaamaan nettiä. Moro!